Mä haisun poikas soittolavaluota. Miguel! Tiedät, miten Abuelita vihaa sitä paikkaa. Mähän kiilotin kenkiä! Muusikon kenkiä! Mutta siellä on paljon asiakkaita! Jos Abuelita kieltää plazan, niin sinne ei mennä. No, mutta entä illalla? Miksi kysyt? No, siellä on kykykilpailu. Ja mä ajattelin... Mennä vai? No, ehkä. Mutta kykykilpailussahan tarvitaan kykyjä. Mikä sun kyky on? Kiillotusko? Au! Nyt on kuolleiden päivä. Kukaan ei mene minnekään. Ilta kuuluu perheelle. Alttarin luo. Vamonos!